julmuuksia Helsingin Sanomien pääkirjoitussivulla, rakas niin. ystävä, kerrotaan, miten kun tämä Joel Lilo niin. murhasi ja paloitteli. Niin. Et nämä tämä Jenna Lepomäen. Niinpä. Ja istui siitä 2 vuotta. Joo. Vapauduttua lähetti tämmöisen pilkkaviestin Jenna Lepomäen muistosivuille, jossa totesi, että aiku oli lyhyt reissu, nautin todella elämästäni, mätäne palasina. Siis mä uskon, että aika monessa tämä synnyttää sisällä semmoisen raivon, että miten voi näin tehdä. Ja mä luulen, että siihen pystyy samaistumaan moni siihen raipoon. Mutta oikea vastaus ei kuitenkaan ole mielestäni tuo kuolemanrangaistus. Ei tietenkään. Ei niin kuin, siinä on takana juuri tuo koston ajatus. Joo, tämä tutkimushan ei tosiasiassa liity ollenkaan siihen, että pitääkö tappaa vai ei. Niin. Vaan siihen, että mihin suuntaan ihmisten sisimmät tunteet menee. Ja siellä on turvattomuutta. Ja se ilmenee niin kuin sinä olet sisäministeri.